Eli tässä sanotaan ainakin when you check the configs of it that mods emote wheel is bound to backquote either rebind it to V or keep it jotain. Tai periaatteessa. Mitä te teette? Joku voit siis varmaan ottaa sen valoin tuolta jo. Nee. En saa ikinä. Morjesta. Anteeksi. Yes. Why they confused? Ei oo tarkoitus. I can smell it all the way over here. Miltä se haisee? Ei todellakaan hyvältä. Come on. Kauan näköön, kuningas! Oh. Yeah, that's an old bird. Se on se old bird. Mä en tiedä mitä se Hei, homo! jos se ampuu. Eikä sulla equipmenttia. Oh, hei. Mitä? No, se skannaa se hei meillä. Se taunttaa sitä. Mitä helvetin kepuja? Ai! Meillä oli ongelma, meillä oli iso ongelma. Se ei oo jumissa! Ei voida. Koskaan! Menkää! Näit Kyllä siinä. se oli valve. Huomatkaa toi. Still to make you feel like chinchilla in the heat. So don't tryna run up on my head talking all that raspy shit. Tryna ask me shit. All my niggas Yksi pörneistä kattoo. Se on ihan meidän sitistä. Ei vittu. Kuka toi on? Siellä onko suu auki mörönkölillä? Kuka siellä on Siellä oli joku monsteri. Ei oo mutsi. saanut mikään? No voi olla. No mulla on Popperi! Just tota mä meinasin. Kuuleeko istuva ankka? Tässä Pekingin ankka. Hyvin kuuluu viineihin. Mikä? Se on... ei oo siitä. Toppe lähestyy. Täällä on vittu mitään. Tää on vuosisadan kusetus. Soittakaa poliisi! Niin? Mistä sä tiedät, hä? Sapossa. Ja me otetaan sinut. Mä olen valmis lähtemään tästä maailmasta velkat ja... Luota se vaputtu sinne. Kotiin. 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 Luota se vaputtu. Tämäksi. Kaikki mun friends. Sori, Ante. Eiks sä mukaan Matias? Mistä sä sitten pidät? Kyllä mun pitää mennä. Miks? Kulleista! Kääntykää, kattokaa tonne päin. Mä näytän teille yhden yllätyksen. Alkaa. Onko Katja sulla keisu täällä? On. Jätä siitä. Krisulla on hyvät hingit, je. Mä en jaksa kuunnella Gangnam Stylea enää. Ja siitä. Ei! Voi ei. Juoksekkat. Mitä vittu mun vastaanne? Mene nyt helvettiin siitä! Oma muija! Mitä? Mä unohdin koska nää se. En edes vittu sano! Vittu!
Mitäs sitten? Otetaan minä vaatteet pois. Ehkä... No. Lahti isommat kuin sun. Ja pienet kuin sun. Mitä? Ei luovuteta. Mitä Sigma? Mitä? Joo, ja homma jatkuu vaan. What the? The flavors are melting on my tongue. Ei tänne päin. Huomenna. Hei, myydään vaikka Krisu. Drop it like that. Kaikki menetet. Mitä? Maija. Let's go. Tää on mä nyt. Ei totta kai. Oh hell no! Ai nyt kaikki.